Eikö oteta mitään? Mitä? Ei me oikeastaan hommisia oteta mitään. Huomisella ei oteta mitään. Eikö hommisia, ei me oikeastaan hommisia oteta mitään. Miksei? Se loppuu, pakko se loppuu. Miten niin? Meni vähän hotiin kolmo. Kui? Ei mitään erikä. Lähet sä sinne Lohjalle? Huomenna pitää mennä sinne, mutta sitten sunnuntaina takaisin. Jätkellä on taas silmät kiinni. Niin jo, ei varmaan. Hommikin on se Lohjata. Ja sitten tän viikonloppuillekin se loppuu. Ai mikä? No se juomi. No saanen epäillä. Mitä? Hyvin näyttää maistu. En mä... Ei mitään yhtään tänään juoda. Mitä? Ei oo mitään juotu tänään vai? Niin, me oikeastaan tänään mitään juoda. No ei me ottaa. Tänään kello on 2 kohta. Ei me oo tänään juotu varmaan kuin pari kaljaa. Eilisen päivän puolella on jotain. Ei mutta oikeesti silloin otettiin aamulla, mutta ei me oikeesti niinku oikeesti mitään otettu. Jätkä tuntuu vähän nuutuneelta. Ei oo. Mä lasken kummalta. Varmasti. Ei sitä kyllä paarimikkoa, kun noin päällä tulee vahtaa. Ui saatana. Tuliko melkein ylös jo? Ei varmaan, ei. Mä oon muuten ottanut videokuvaa koko ajan. Vittu, mä heidät. Oikeesti.